Tervehdys! Nyt paistaa aurinko, mutta Johan, tässä on koko viikko mennyt ihan pilvessä sen jälkeen, kun vihreiden puoluekokous päätti yllättäen niukalla äänten enemmistöllä asettua kannattamaan kannabiksen laillistamista. Ja jos joku odotti, että tästä alkaa vilkas ja asiallinen päihdekeskustelu Suomen päihdepolitiikasta, niin väärin luultuja. Miten voisi ollakaan maassa, jossa ryyppäämisen ihannointi on korotettu suorastaan kansallisurheiluksi. Mutta voi tietysti kysyä, kuinka viisasta noin poliittisesti ja taktisesti vihreiltä tällainen kannan muodostus oli. Sillä jos tavoitteena on kannabiksen käytön dekriminalisointi, niin voi kysyä, että tuliko tuo tavoite nyt tällä päätöksellä lähemmäksi vai kauemmaksi. Mutta vitsejä on ainakin tämän viikon piisannut ja tässä vielä yksi. Tuulia haistellut kukkakauppias päätti suuntautua kannabisnekseen. Tuoreimmat talousennusteet lupaavat hyvää kasvua sekä tälle että ensi vuodelle ja hallituksessa on iloittu siitäkin, että näyttäisi siltä, että jonkun ennusteen mukaan vuonna 2023 hallituksen työllisyystavoite toteutuu. Tosin ministereiltä taisi jäädä lukematta se, että hallituksen työllisyystoimet eivät juuri vaikuta tavoitteen toteutumiseen. Ja kun tämä sitten uutisoitiin jossain niin, että työllisyystavoite uhkaa toteutua hallituksen toimista riippumatta, niin vasemmalla parkaistiin, kunnes huomattiin, että jäljet johtivat sylttytehtaalle. Asialla oli nimittäin palkansaajien tutkimuslaitos. Tampereella on kummasteltu uutisointia valtakunnan välineissä siitä, että ratikka ei muka lakon vuoksi kulje. Ihan hyvin kuulema kulkee tänäänkin. Mutta vielä enemmän Tampereella on hämmästelty sitä, että näyttää siltä, että Tampere ihan tosissaan havittelee pesäpallon Suomen mestaruutta. Siis Tampere. Mutta iloista on tietysti ollut kuulla joukkueen pelaajien puhuvan leviää Etelä-Pohjalaasta nyt, kun Tampere tavoitteloo superpesiksen mestaruutta. Ja vielä politiikkaa. Venäjällä on tässä viikonvaihteessa duuman vaalit ja nyt jo ihan vattan pohjasta jännittää, että kukahan siellä mahtaa voittaa. Huomasitteko, ei sanaakaan koronasta, mutta pysykää silti turvassa.